Mä oon Katri Lylynperä, suomalainen maastohiihtäjä. Oon kotoisin Sastamalasta ja asun nykyisin Vuokatissa lumiolosuhteiden perässä. Oikeastaan 4-vuotiaana jo hiihin ensimmäiset kilpailuni. Hiihto ei ollut mikään semmoinen oma lemppari lapsena. Vanhemmat joutu vähän mua patistelemaankin siihen ja totesivat, että se on semmoinen kansallistaito, minkä suomalaisen pitää oppia. Meillä oli aika runsas lajivalikoima, että kakkoslaji meillä oli suunnistus. On kyllä erittäin lähellä sydäntä ja semmoinen jokavuotinen Jukola on semmoinen kesän ykköstapahtuma. Hiihtohan on erittäin vahvasti kestävyyslaji, mutta nykyisin radat on mennyt vähän siihen suuntaan, että nopeudet on paljon kasvanut ja voimaharjoittelu nykyhiihdossa on aika olennainen osa harjoittelua. Mutta keväällä, kun vähän enemmän painotetaan voimaa, niin saatan käydä salilla 2-3 kertaa viikossa. Ja joka sitten vähän vähenee kilpailukaudella, että etenkin kun mulla semmoinen leipälaji on sprinttihiihto, niin voimaominaisuudet pitää olla hyvässä kunnossa, että teho pystyy sen lyhyen suorituksen aikana tuottamaan mahdollisimman paljon. Kestävyysurheilussa, jossa haluat jaksaa hiihtää 10 kilometriä, niin sen harjoituksen keston pitää olla pidempi. Jos sä haluat jaksaa yhden nousun, jonka kesto on 4 minuuttia, niin sun pitää kesällä tehdä 1000 toistoja siihen nousuun. Sun pitää kiivetä monia vertikaalikilometrejä ja sitä varten joutuu hakemaan olosuhteita ja mahdollisimman paljon nousuja joka puolelta, ja sitä pitää toistaa myös viikon aikana monta kertaa. Urheilijat on pakettipalvelujen suurkuluttajia. Me usein tilataan netistä ja lisäksi me saatetaan saada myös tukijoilta tuotteita, jotka sitten lähetetään meille. Ja yksi paikka, missä mä usein sen takia vierailen, on Sotkamon R. Et mä oon sieltä hakemassa jotain pakettia ja usein sieltä myös tarttuu matkaan sitten R:n kahvia. Joku leivonnainen, etenkin makeet on mulle mieleen. Mä rakastan sitä tunnetta, kun voittaa itsensä. Eli on paljon semmosia päiviä, jolloin pitää puskea itsensä eteenpäin. Tuntuu tosi huonolta. Mutta sitten kun se aivan paras päivä sattuu ja vielä mielellään kilpailupäivälle ja tulos on sen mukana, niin se työ maksaa takaisin. Niin se tunne on todella hyvä. Mä oon olympialaisissa parempi kuin mitä mä oon ikinä vielä ollut.